ei pääse KRP tässä kohtaa juhlimaan maaliaan sen jälkeen. Tarjolaa siihen Johanssonille, vetopaikkaa Johansson. Pääsee tulemaan ja pienestä kulmasta ja lipuuko se sinne? Kyllä se lipuu! Henri Johansson iskee 1000 pisteensä tässä kohtaa. Ja täytyy sanoa, että ei se ehkä se kaikista komein suoritus ollut, mutta kuitenkin etukulmasta se menee tässä vielä uusintana. Se faktahan se on, että silloin jos ei lauo, niin ei sitä maaliakaan voi tehdä. Katsokaa tässä Johansson, seuraa siinä keskellä. Ensimmäinen yritys suoraan jalkoihin, pelaa tilanteen loppuun saakka ja melkein 0-3 laittaa pallon maaliin. Ja KRP tässä ottelussa 1-0 johtoon.